taas, että ralleihin ollaan lähössä. Ja näin perjantai-aamuna kello 7.50. Jotain pauttia ollaan, tuo kello on vähän väärässä. Mutta pajalle menossa lähdetään kohta vähän nuotittamaan. Eli ensimmäisenä tänään perjantaina ajetaan tuo pätkät läpi ja vetää vähän nuottia paperille ja menis nyt tuo Citroën tosta eestä pois, niin kerkiäisikin pajalle 8. Sitä on ohitin. Mutta joo, siis tosiaan tänään piirrellään vähän nuotteja tuossa eestä paperilla ja huomenna on sitten kisat tuossa ja näin vaan pois. Kyseessä on siis F-Cupin ensimmäinen osa kilpailu Jämsässä JMK-ralli ja sinne ollaan tuossa lähdössä, niin otetaanpas tuossa päivän mittaan sitten lisää tunnelmia ja katsotaan saadaanko tuolta pajaltakin jotakin vähän naavalle. Näillä sitten tähän päivään. Aurinkoista keliä pukkaa Jämsässä. Tankkaustauko. 3 viimeistä pätkää on tuossa ajettu, mutta ajetaan nyt vielä 2 ensimmäistä. Vähän pitää laittaa kaseesta tankkiin. Mikä on reitistä mieltä? Reitti on todella hieno ja hyvässä kunnossa. Joo, siltä se näyttääkin. Muutama semmonen kiva rytty siellä on ja pientä teknistä tietä, että saa nähdä, että kuinka äijä pysyy kartalla. Sinä pysyt, mutta mä en välttämättä. Joo, mä sen tiedän. Kyllä, näillä mennään. Täällä on tosiaan kaunis keli, että toivottavasti olisi huomennakin sitten vielä ja tämmöstä näin. Siitä se kuulkaas lähtee. Päivä käyntiin. Huomennakin sitten. Niin, se on sitten nuotitus tältä erää ohite ja kotimatka on tässä alkamassa, että käydään vähän liimailemassa tarroja autoon ja katsellaan niin autoon sitten tarvittavat jutut, ponderit tai tuo seurantalaite kiinni ja huomenna sitten polkastaan kohti Jämsää. Tosiaan tuossa nuo 2 ensimmäistä pätkää ajettiin tuossa niinku viimitteeksi tavallaan tällä nuotituskierroksella ja voin sanoa, että voi että on se kyllä jos tää ukko tosiaan nuotilla pysymään, nyt lupaan vielä tässä vaiheessa mitä niin mä teen jos mä pysyn nuotilla, mutta tuolla kuskilla on ihan selvä visio kuulemma jo tuossa, nyt se hymyilee tuossa mielessä, että mitä tulee tapahtumaan. Ei mitään pistää. Minkko kävelemään, jos tuntuu siltä, että se pysyy matkassa. Ei vaan. Aika teknistä on tuossa kyllä tollakin. Joutuu muutaman kerran vääntämään ja kääntämään, että ei me ihan kyllä niin silleen soitelen suoraan. Joo. No. Hyvässä kunnossa on pätkät, että ihan vauhdikkaita on ja on teknistä ja kaikkea sitä väliltä. Huomenna ollaan paljon viisampia tähän aikaan, epäilisin näin. Niin. Että missä ollaan sitten, että ollaanko että päästäänkö maaliin, sitä ei koskaan tiedä. Ralli tuo ihmeellisiä asioita aina välillä tulossa. Päällimmäisenä nyt itellä ainakin, että ihan tuntuu olevan ok reitti, mutta kyllä siinä vähän kokemattomammalle kartturille kyllä varmasti tekemistä on noin teknisellä tiellä, mutta se on semmoista. Jostainhan se on kumminkin aloitettava sitten sekin, että tietysti jonkun verran kilpailee takana, mutta sitä kokemusta nyt ei ihan hirveästi kumminkaan kilpailuista. Ja mä luulen, että tässä kun riittävästi ajetaan, niin päästään sitten sinuksi tuonkin homman kanssa. Katsotaan, jos saadaan vielä jotain pätkää tuolta tallilta sitten, kun päästään sinne asti. Mutta nyt ollaan tosiaan Jämsästä Juoksulahden kohdalla menossa kotiin ja kohta. Muista kamera. Palataan aiheeseen. No niin, pajalle ollaan saavuttu. Täällä sitten valoa kajastaa, mutta mitäs täältä löytää? Huoltoauto. Täällä sitten huomasin
pääosan esittäjä löytyy täältä. 5 numerolla ollaan liikkeellä ja täällä mennään. Valot ottaa vielä. Laitetaanko muuten valot keulalle jo nyt vai? Ei, laitetaan huolossa. Joo. Ei mitään järkeä nyt tällaista. Aamuksi laittaa sitten vielä. Someistakin. Niin. Joo. Tuossa on sitten huomisen agenda. Täällä mennään, katsellaan luonnollisia. Niin, katsissa on käyty. Mikä nyt naurattaa? Ei, kun kuvaustiimin porukassa sanoi, että sä se vaihdat kyllä autoa aika ahkerasti. Niin kuin just sanottu, että ei näihin passaa rakastua. Kyllä nimenomaan. Joo. Niin tosiaan katastuksessa on käyty, siviilipyörät on vielä alla. Ei saanut mennä piikeillä. Tuolta vaihtaa renkaat. Meillä on vielä tässä hyvää aikaa ennen lähtöä. Noin 12 maissa on meidän lähtö sitten tuossa ja sen sellaista. F-Cupin osakilpailu, JMK-ralli on siis kyseessä ja täällä ollaan huoltoalueella. Täällä on ihan jonkun verran autoja, 150 autokuntaa pitäisi olla nyt mukana kaikkien. Muistaakseni, joo, jotain semmoista sitä luokkaa. Mennäänpäs tällä. Tänään ei varmaan hirveästi muuten kuvaile kuin ehkä huoltotauvoilla. Allekirjoittanut on tuossa istuu karttorina tuolla ja mä keskityn nyt enemmän siihen tekemiseen. Palataanpas juttuun. No niin, ensimmäiset pätkät on ajettu, 1 ja 2 ja ollaan nyt täällä huollossa tässä ja kohta lähdetään sitten 3 kohti niin sanotusti. Tuossa lyötiin valot keulalle valmiiksi ja täällä me sitten mennään. Omalta kohdalta oli ihan ok suoritus. Muutama pieni härsi tuli matkalla. 1 maalissa tipahti aikakortti penkin alle, oli pientä hässäkkää siinä, mutta tää on tämmöstä hiihtäminen kesällä ilman suksia. Joo, ruvetaan lähtee tässä näin. Täällä mennään. No niin, millä fiiliksillä eikö ole pätkien jälkeen? Ei, ihan jees. Kyllä auto pelaa ja kaikki pelaa, niin silloin kaikki ihan helppoja. Muuta kuin tanssiksi vaan. Kyllä, nimenomaan. Alright. No niin. 3 kun vielä selvitään, niin sitten on kaikki ok. No niin, se on justiin näin. Täällä mennään. Katsotaan miten äijien käy tuossa. 3 pätkää vielä jäljellä. Yes. Pojalle päästiin, vehkeet on nosturilla. Mitäs? Miltäs täällä nyt oikein näyttää? Homma. Täällä on vähän jotain ehti. Joo. Mikäs siitä nyt oikeesti jossain mennyt? Mitä sokka No, se on lähtenyt vaan tosta irti. Joo. Ei se oo sen kummempaa. No voi perkele. No, semmoista sattuu ja tapahtuu. Nimenomaan. Joo. Tosiaan päästiin tänne Pojalle. Peruutettiin kärryselälle, että saatiin auto työnnettyä tuohon nosturille. Nelosvaihe vaan tuossa tuvassa, niin sitä oli vähän hankalampi peruutella. Mutta joo, päivä alkaa olla pulukassa ja loppuyhteenveto sitten tulee vielä kun jahka mä pääsen itse tonne koneen ääreen sitten, niin näillä mennään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä Pajalta. No niin, terveisiä täältä nyt sitten täältä Media Pajalta, että allekirjoittanut tuossa istui JMK-rallin tuossa Orpinskin Mikan kyyvissä ja
Kyllä päivä oli hieno kerta kaikkiaan. Oli kyllä ihan hyvät puitteet, huoltoalueet toimi hyvin. Auto toimi ihan kohtuullisen hyvin ja nuotinlukukin maistui ensimmäistä kertaa itsestäkin niin ihan kohtuullisen hyvältä, että pääsi vähän niin kuin nauttimaan siitä jo itsekin silleen, että ei ollut semmoista ihan älytöntä puristamista, että täydellinen päivä ei ollut tuossa, että siitä saa suomia itteensä pikkusen tuosta härsistä tuossa vitospätkällä, että kun meiltä hajosi siitä, koska se joku 3-4 kilometriä ennen vitospätkän loppua, niin hajosi tuo, tää lähti toi vaihelaatikon toi siirtäjän, se joku tanko siitä lähti sokkaa irti ja se rupesi loputtaa sitten siellä ihan hillittömänä. Ja nelosvaihe meillä jäi siinä päälle ja tuosta karttorin kokemattomuudesta ehkä johtuen sitten, siitähän se johtui, niin siinä sitten tipahin nuotilta, että viimeiset 2-3 kilsaa siitä sitten ennen kuin siitä sillan kohdalta sai sitten takaisin viimeiselle 2 kilometrille sai sitten kiinni vielä nuotista, niin siinä sitten tipahettiin, että siinä muutama kilsa mentiin pelkällä nelosvaihteella ilman nuottia, niin itseäni se henkilökohtaisesti harmittaa, että kun meni muuten hieno päivä sitten vähän niin kuin latistui siinä, mutta se oli oppia ihan kaiken ja yhteenvetona muuten koko päivästä helvetin hieno päivä, kiitos kaikille, kiitos huollolle, kiitos tukijoille ja kiitos ennen kaikkea Mikalle luottamuksesta tähän että otit mut karttoriksi tuohon nyt sitten koko sarjaan tuossa, että F-kuppi pitäisi tuossa ajella läpite tuossa sitten, että mennään kuulkaas tällä. Laitetaan tää päivän kooste tässä ensin tulemaan ja sitten mediapaja jossain vaiheessa sitten vielä nuo inkaarit tuosta työntää tonne YouTubeen, että niitä ootellessa niin kiitoksia, anteeksi näkemiin. IMK Ralli oli tässä. Kiitos kaikille. Se on moro.